Ja nyt Kouvolan Mikko Olkkonen pitää uraa uurtavan esitelmän Suomen lasiteollisuuden historiasta. Nyt se alkaa. Lasin valmistus. Lasia lienee käytetty ensimmäisenä Egyptissä, josta on löydetty lasihelmiä ja koruja 4. vuosituhannelta ennen Kristusta. Vanhimmat lasiastiat ovat vuodelta 1500 ennen Kristusta. Rooman valtakunnassa kehittyi laajahko lasiteollisuus keskiajan lopussa ja uuden ajan alussa. Venetsia oli kuitenkin Euroopan lasiteollisuuden keskus. Suomen ensimmäinen lasitehdas rakennettiin uuteen kaupunkiin 1681. Tehtaan tuotteita ei ole valitettavasti säilynyt paitsi pullon pohja, joissa on kohokuvioina tehtailijan nimikirjaimet. Vuonna 1685 uudessa kaupungissa raivonnut tulipalo tuhosi suurimman osan kaupunkia ja lasitehtaan, joka ehti toimia vain 4 vuotta. Lasin tärkein aineosa on kvartsi. Sitä saadaan tavallisesta kvartsihiekasta. Kvartsihiekkaan lisätään soodaa ja potaskaa. Lisäämällä sulatteeseen kalkkikiveä saadaan kestävää lasia. Sulatusuunissa lasimassa lämpötila kohotetaan reilusti yli 1000 asteeseen. Lasimassan koostumus oli tarkoin varjeltava salaisuus, joka siirtyi isältä pojalle. Lasimassa muovaaminen erilaisiksi esineiksi tapahtuu puhaltamalla, valamalla, puristamalla ja vetämällä. Puhallattaessa otetaan lasisulatetta pitkään teräsputken päähän ja kun toiseen päähän puhalletaan, muodostuu suuri kupla, jota sitten muovaillaan pyörittämällä tai erilaisilla muoteilla. Pullo ja sähkölampun kupuja ynnä muuta sellaista valmistetaan automaattikoneen. Valamalla valmistetaan paksuhkoa levylasia, joka usein hiotaan näyteikkunalasiksi tai peileiksi. Puristamalla tehdään halpaa talouslasia. Tällöin massa puristetaan koneellisesti haluttuun muotoon. Vetämällä valmistetaan tavallinen ikkunalasi. Valmis ikkunalasi leikataan lopuksi sopiviksi levyiksi. Ennen vuotta 1918 Suomessa perustettiin 49 lasitehdasta, joista merkittävämpiä ovat Nuutajärvi, joka on Suomen ainoa 1700-luvulla perustettu lasitehdas. Aluksi Nuutajärven lasitehdas oli vain pieni ja vaatimaton, mutta myöhemmin siitä kasvoi suuri lasitehdas. Grönvik, joka oli 1800-luvun alussa Suomen merkittävin lasitehdas. Iittala, joka perustettiin vuonna 1881. Iittala tuotti aluksi talouslasia ja pulloja. Riihimäki, joka perustettiin vuonna 1910. Nykyisin Riihimäki on Suomen suurimpia lasitehtaita. No niin, ja sitten kun puhalletaan lasia ja siitä tehdään jotain, vaikka tässä on lasia, niin se teräsputki, missä on sitä massaa, se pistetään tänne sisälle ja sitten siihen puhalletaan, niin se kupla suurenee ja leviää tänne seinille. Sitten se leikataan tätä reunoja myöten poikki timantilla niin, että se katkeaa ja avataan tämä muotti näin ja sitten siihen laitetaan se lasi jäähtymään.